Morjesta. Tänään olisi aiheena supparin puhekelat ja mitä niille käy, kun ne hajoaa. Eli puhekela on noin suppareissa se yleisin kohde, mikä hajoaa, ja sen takia pitää laittaa rekonen sitten. Eli tässä nyt on jokunen esimerkki. Katsotaan näitä vähän tarkemmin. Tämä on tämmönen. Tämä on DD Audio 715D, niin kuin on tämäkin. Sitten täällä on, tämä oli joku, oliko tämä P2, joo, tämä oli joku P2 passo tämä. Sille kävi tällä lailla. Sitten tässä on Ground Zeron passosta, siitä 8-tuumasesta, mikä on se nyt, 20 SPL vai mikähän se malli nyt olikaan. Tää on siitä se puhekela, sillä on käynyt tämmöstä. Tästä mä laitoin aiemmin kuvankin muuten YouTuben puolelle, ootte ehkä voinut nähdä. Siinä mä kerronkin, tässä kävi, mutta kautta niitä kohta vähän tarkemmin. Sitten täällä on tämmönen. Mä käyn näitä nyt tästä vähän läpi. No, täällä nyt on niinku ihan ilmiselvä tämä. Elikkä tästä on tuo kela purkautunut ihan vaan liian kuumenemisen takia. Elikkä tuo kela on tuosta ylikuumentunut ja se lakka, mikä tän pitää kasassa tämän kelaa, nämä kuparilangat täällä, niin se ei vaan kestänyt ja se sitten aiheutti tuon kelan purkautumisen. Eli tämmöistä jälkeen saa, kun soittaa liian kovalla teholla. Eli tämähän ongelma siis tulee monesti silloin, kun soittaa jotain, jos sulla on refleksikotelo, niin soittaa sitä viritaajuutta kovalla teholla, koska silloinhan tämmönen kela ei pysty jäähtymään yhtään. Eli näiden kelojen jäähtyminen on toteutettu sillä lailla, että kun se kela tuolla heiluu, niin se jäähtyy. Ja sitten kun soitetaan viritaajuutta, niin se kela ei heilu yhtään, eli se kaikki lämpö jää käytännössä tähän kelaan. Ja toki magneettikin tuosta lämpiää ympäriltä. Mut kummiskin, niin sitten käy näin. Eli vaikka hän soittaisit niinku suhteellisen järkevällä teholla, niin silti voi käydä näin, jos soittaa jotain yhtä biisiä, mikä kestää vaikka 5 minuuttia ja missä on yhtä taajuutta vaan. Niin eka alkaa lakka täältä haisemaan ja sitten kela purkautuu. Ja lopputulos on tämmönen. Nykyään onneksi on vähän vähän paremmin jäähtyviä nämä supparit mitä aikaisemmin. Eli täällä on tämmösiä jäähytysreikiä näissä magneeteissa, niin kuin tässäkin näkyy. Nämä on tosiaan noita 700 sarjalaisia. 3600 wattia piikki ja 1200 wattia RMS. Ja tätä kyseistä passoa, mikä tässä on, niin tätä soitettiin 3000 wattin nimellisteholla. Mut juu, tämä tosiaan oli ylikuumentunut vaan ja sille kävi näin. Tuo nyt on se yleisin tapa, minkä takia tuommoinen kela purkautuu ja supparista kautta hajoaa. No, tässä mennään eteenpäin, eli täällä näkyy. Menipä suihkari läheltä. Tässä on tämmönen P2. Elikkä, no tässä nyt näkee, mitä tällä on tapahtunut. Elikkä tää kela on täysin kunnossa muuten, mutta tämä on pohjannut, tää passo. Elikkä tässä passon toteutuksessa ollut sellainen
ongelma, eli tämä kela on pystynyt pohjaamaan ennen kuin tämä alaripari on ottanut vastaan. Tai ala- tai yläripari. Yleensä se on tämä alaripari, mikä ottaa vastaan, mikä estää sen, ettei tämä kela pysty pohjaamaan. Eli se pystyy osumaan tuonne pohjalle, jos sitä ei ole estetty millään tavalla. Ja tässä on käynyt siis semmonen juttu. Eli tätä on luultavasti soijattu virin, ihan niin kuin jos on refleksikotelossa tämä näin, niin soijattu vaan viri alapuolella reilusti olevaa taajuutta täysillä. Ja tämä on sitten se lopputulos. Eli tämä on ihan niin kuin käyttäjävirhe ollut tämä näin. Kela on ollut muuten ihan ehejä. Ei ole tummunut yhtään. Joo. No katsotaan nyt sitten tätä seuraavaksi. Eli tässä nyt on tämmönen ongelma. Tätä on käytetty brasilialaisella full bridge -vahvistimella. Ja niiden kanssa koetaan niistä maksimiteho pihalle, eli on säröä joukossa, niin lopputulos on tämä. Eli mä en oikein tiedä, että mikä se aiheuttaa. Se on tosiaan brasilialaisilla vahvistimilla on pelkästään tämä niinku ongelma. Jos verrataan korealaisiin half bridge -vahvistimiin, niin sitä ongelmaa ei ole ollenkaan niillä. Mutta mä oon pelkästään niillä brasilialaisilla full bridge -vahvistimilla. Se varmaan jotenkin varmaan tasaa virta, mitä menee tälle kelalle säröllä, niin se aiheuttaa ton noin. Tai niin mä ainakin oletan. Mutta se on tosiaan pelkästään niinku brassivahvistimien ongelma tämä. Ja tämä siis tosiaan on täysin ehjä tämä kela. Ei mitään ongelmaa. Mutta soittu kerran liikaa, laittu liikaa tehoa vaan. Tai mennyt siis vahvistin säröille. Ei, tätä ei puhtolla teholla käy ollenkaan säröillä. Eli tällä on niinku, tätä on käytetty niinku äänenpaine käytössä ja säröillä soitettu sitten varmaan jotain maksimipiikkilukua yritty saada, niin on mennyt tää kela sieltä sitten. Ja tässä ei tosiaan mitään muuta vikaa ollut kuin tuo. Tää on aika mielenkiintoista. Mä oon tästä vaan käyttänyt tätä kuparilankaa jonnekin muualle. Et semmoista. No sitten päästään tähän viimeiseen. Elikkä itse asiassa tämä passo oli mulla siinä Subwoofer Deathmatch-videossa, missä oli tämä passo vs 815, missä oli vain yksi kela toiminnassa. Eli tässä oli molemmat kelat, mutta oli toiminnassa silloin, ja tämähän sen testin voitti. En muista monta minuuttia tämä kesti tiettyä tehoa. Mutta tämän passon ongelma oli alun perin se, kelan liimaus on pettänyt tästä kelaputkesta. Eli tämä passo oli täysin kunnossa ennen sitä mun testiä, mutta täältä kuului semmonen jännä sirinä ääni. Ja se aiheutti tämä näin, justiin aiheutti sen sirinään, koska tää kela pystyi heilumaan täällä niin kokonaisuudessa aika isoakin pala. Se kuului pelkästään niin kuin aika niin kuin isoilla taajuuksilla, eli jossain niin korkealla taajuuksilla. Eli jos soitti jotain 20 Hz, niin ei kuulunut mitään ihmeempää. Mutta soitti vaikka 60 Hz, niin kauhean semmonen sirinä kuului täältä näin. Minkä oli tosi ilkeän kuulonen. Niin sen takia tämä passo joutui siihen mun deathmatch-testiin. Tämä siis tosiaan oli muuten aivan kunnos, mutta tämä osa täällä pystyi liikkumaan näin. Ja tämä tosiaan sitten ylikuumeitetty tää kelaa ja antautui loppujen lopuksi. Tosi kovalla teholla mä sitä kumminkin soitin. Olikohan se DD Audion M4A-vahvistimella. Mut joo, tässä nyt on tämmösiä yleisimpiä hajoamistapoja, millä tämmönen puhekela sitä sitten pettää. Jos kiinnostaa nähdä videota vielä, niin mä voisin vaihtaa johonkin jompaankumpaan näistä, vaikka tän pelkän puhekelan.
ja katsotaan, miten se onnistuu. Eli mä oon purkanut nämä täysin ehjinä. Se on aika helppo homma, varsinkin jos käyttö tämmöistä läpinäkyvää liimaa, niin nämä purkautuu aika nätisti. Mä oon käyttänyt ihan vaan talttapäistä ruuvimeisteliä ja sitten jotain vasaraa. No tossahan on näkyykin, mitä mä oon käyttänyt. Eli tommonen terotettu talttapäinen ruuvimeisteli. Tämmönen, mitä on terotettu vaan. Terävä kärki ja sitten vasara tuossa. Ja sillä vaan täältä hakattu tin ja näin pikkuhiljaa. Ja sitten kun se on tarpeeksi tehty ja isoissa aukkoa, niin laittu vetää näin vaan ja sitten uudemman kerran, niin sitten lähtee ehjänä irti. Sitten tämä alhaalta on väännetty samalla lailla täältä sitten tuolta vaan pikkuhiljaa sitä auki. Eli niin saa tuo passon purettua suhteellisen ehjänä. Mutta joo, jos kiinnostaa nähdä tuota videota, kun mä vaan ihan pelkään puhekelaan tähän passoon, muuten ehjään passoon, niin pistäkää vaikka kommenttia, niin mä voin tehdä sitä aiheesta sitten oman videon. Mut juu, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!